tiistaihän tässä jatkuu ja nyt on menossa jumballe. Kuvin tuossa emänän viemässä kaverin luo juorukerhoon. Emänällä on vapaa päivä tänne. Se on emäntiin. Tyttökaverien kanssa ollaan pitää semmosen juorukerhon. Niinhän ne naiset aina pitää, ne kokoontuu keskenään. Juoruavat niistä ja näistä. Meikä lähtee nyt jumpalle ja tuota... Joulukuussa sitten varmaan niin hankittaa uusi auto ja Opeli siirtyy sivuun. Miten asiassa tällekin on jo ostaja valaaminen, kyllä tämän sitten haluaa. Niin. Eihän tästä paljon osua, mutta jotta kuitenkin. Ja sitten katella. Volvo on edelleen se merkki, mutta semmonen sitten katella, että on se vuoden leema ainakin, että katastettu sun muuta, niin semmoista järkeä. Minä semmoista kyllä otan, missä pitää ruveta heti, että ei ole leema kuin paris kuukkopista. Se tarkoittaa yleensä vaan, että sillä on vikoja. Että leimattu auto ehdottomasti. Ja tuo on nyt erittäin hyvä homma, että piästuu ne koulutushomma ja onhan tässä nyt 2 vuoden aikana haettu sinne sun tänne, että minä olen putkimieskoulutuksessa hakenut ja sitten oli kun toinen niin koulutushakemuksia, työhakemuksia, niitä on toista sattua tässä 2 vuoden aikana lyöty ja tuota vaikka nyt niin ja tosin ne vaikka toisin väitettä, että niinku lässytettä, että kun pottukoira, kun ei hae mihinkään, eikä tiedä sitä eikä tätä, niin ainakin jännittää niin siinäkin se juttu toisin päin. Mutta mitäpä sitä voi olettaa tällä nettimaailmassa. Joo. Nyt lähdetään jumpalta, tuli tuosta poispäin ja käypä emäntä hakemassa siltä Martta-kerhosta ja tota sitten lähtee kaappaan ja sittenpä lähtee kotiin ja näin poispäin. Siinä on lapsille, katsokaa, niin luomu. Luomunaksuja. Kusetusta.com. Ja kauppakassivideota. 2 pötykkätä. Punaista. Plus vesipurkki. Mitäs tuo on? Raipu vimppari ja mango oranke. Sitten on pyykinpesuainetta. Keittokinkkua. Tuota keittokinkkua näistä aina prismusta. Ruohosipuli. Matsapasteja. Kermaviiliä. Kurkku. Ei pumo kokko se erikois. Viis. Tuo on kyllä hyvä. Mitä? Mitä kurkku? Tämä on niitä maafi kurkkuja. Tomaatteja. Paprikata. Ajattelin, josko sä sitten tekis näitä kasviksi, että ne tippalis kermamiiliä vähän maasta. Kyllähän pottu aina pitää ottaa pottu. Semmoinen. Kaappa kassi tällä kertaa. Ja menipä sinä nyt kangsta. No, mä lapan mä nyt mitä pyörimästä. Ei oo mitään sulle. Ja mulukku pystyssä, niinpä tietenkin. Joo. Suuri osahan on nyt positiivista pallatetta vaan ollut, kun koulutuksen pääsi, niin suuri osa ihmistä on mielissä, mutta kyllähän tätä löytyy niitäkin, jotka ei. Joita sekään asia ei miellytä. Katsotaanpas tästä yksi palaute, mikä tuli. Pääsit koulutukseen, se ei ole mitään.
menisin töihin. Vitun pommi. Ei kun vaan kiitos palautteesta. Tästäkin palautteesta ja se on kun äidin pikku nassukat pari ESA jälkeen pistetään tuonne nettiin, niin lopputulos on tuossa. Mutta ei mitään. Illan jatkoja sinne ja näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.